Moikka! Tänään tehdään possuvartaita ja lisäkkäiksi raparperisatniita. Nyt tehdään ensin marinaadi näille lihoille. Eli otetaan tällainen hyvä, vahva, seinämäinen pussi. Laitetaan sinne öljyä. Sitten lisätään vasikan fondia. Saadaan siitä hyvä lihanmaku. Sitten liven mehua ja kaikissa sitrushedelmissä niin kannattaa ensin vähän pyöritellä niitä leikkulautaa vasten, niin saadaan paremmin tämä mehu irti. Voi käyttää myöskin tätä limen kuorta mukana, jos haluaa. Noin, siellä on meidän ainekset. Sitten lisätään lihat joukkoon. Ja tässä vaiheessa tärkeää on muistaa se, että otetaan tämä ilma pois täältä. Sen jälkeen pussi tiiviisti kiinni. Tämän jälkeen painellaan tämmönen ohut levy. Ja silloin tämä marinaadi on kauttaalta näiden lihapalojen pinnassa. Ja kaikki palat maustuu saman verran. Nyt tehdään sitten chutney. Ja meidänkin ohjelmassa on monenlaisia chutneyita tehty. Ja nettisivultahan löytyy ne reseptit, jos haluat tänne tarkistaa. Siinä on aina jotain makeutta, mutta sitten myös tulisuutta. Ja se tulisuus tulee lähes aina chilistä. Mutta nyt tehdään raparperiversio. Eli laitatte tuoretta raparperia kattilaan. Ja ihan pieni määrä kannattaa laittaa vettä, jotta saadaan tämä varsinainen sokeroituminen hyvin liikkeelle. Lisätään sinne sipulit. Chiliä. Sitä voi kaikki ainekset lisätä samaan aikaan. Farinisokeri, josta tulee se hyvä makeus. Ja tuoretta inkivääriä tällä kertaa. Voitte myös käyttää inkivääritahnaa. Se löytyy semmoisessa pikkupurkissa, niin se on oikein hyvä. Mutta nyt mä käytän tällä kertaa tuoretta inkivääriä. Ja raastan se tällaisen raastimen avulla. Noin annetaan noin 10-15 minuuttia chutney hautu tuossa miedolla lämmöllä. Sitten nämä lihat on ollut nyt marinaadissa. Nämä saa olla semmoinen 2-3 tuntiakin, ei haittaa yhtään. Mitä pidempään ne pidätte ne lihat siellä, niin sen kovempi sit lihasta tavallaan tulee. Et aika lyhytkin aika riittää hyvin. Nyt voidaan sitten ottaa nämä lihat käsittelyyn, eli avataan se tuosta tämä pussi. Ei mene turhaan tuohon pöydälle, rumasti toi liemi. Ja aletaan täältä näitä lihoja tikuttaa varastikkuun. Ja sen jälkeen lähdetään sitten grillaamaan. Lihat on vartaassa ja nyt sitten lähdetään niitä grillaamaan. Ja samat perussäännöt kuin aina ennenkin, muistakaa liottaa hyvin nämä varrastikut. Vartaat on valmiit. Vaikka possulihan pitää olla kypsää, niin siitä ei kannata tehdä mitään sellaista ylikypsää, kuivaa. Ja nyt kun mä käytin vähän tuollaista epäsuoraa lämpöä, niin tuotteet pysyy tosi mehokkaana. Laitetaan lämmintä hyvää chutneyta vähän päälle. Huomenna jatketaan sitten herkullisten pyttipannujen maailmassa. Nähdään silloin. Moi moi!